Että no äsken mulla tuli tosiaan näitä ajatuksia, mitä mun piti jakaa, mitä mä yleensä siis jaan englanniksi mun kanavalla. Tervetuloa seuraamaan tosiaan Instagramissa ja mä oon Threads-appissakin, jos satut olemaan siellä. Puhun näistä teemoista tosiaan, että pystyn auttamaan kaltaisiani herkkiksiä, jotka ollaan oltu tämmöisen henkisen väkivallan, narsistisen kaltoinkohtelun uhreja jopa koko elämämme. Ja sulla voi olla hyvinkin niin kuin vahva hengellinen herääminen päällä ja senkin takia löytänyt varmasti mun videot ja mun työn ja mun YouTube-kanavan. Niin totta kai siis just tänäänkin sanoin, että tervetuloa, koska mä oon tosiaan täällä vaan mun sieluihmisille puhumassa. Tietysti en kellekään huvikseen täällä, enkä tyhjille seinille täällä puhu, että kyllä täällä on ihan tarkoitus, miksi mä täällä oon tekemässä näitä. Niin tosiaan sitäkin mun piti vielä sanoa, että justiin, että koska ulkopuoliset voi helposti niin kuin justiin, koska ne ei välttämättä tiedä mistä on kyse ja muuta, niin ne voi herkästi vähätellä ja näin ja sitten johtaa sua harhaan uhrina. Vaikka ne ei välttämättä edes tarkoita, mutta ne voi tietysti myös tarkoittaa tahallaankin sitä, että sä pysyisit siinä toksisessa suhteessa. Mikä tietysti ei ole yhtään ok, ei ole yhtään hyväksyttävää. Että kyllähän sun täytyy oppia asettamaan rajoja ja lähtemään sitten, koska sä et voi ittees tuhota siinä. Jos sä jäät tommoseen parisuhteeseen ja pidät tämmöisiä ihmisiä sun elämässä, nehän tuhoaa sua. Ne tuhoaa sun rauhan, sun mielenterveyden, sun mielenrauhan, koko terveyden. Kaikki sä saat kaikenlaisia erilaisia oireita. Johtuen tämmöisestä kaltoinkohtelusta ja henkisestä väkivallasta. Ja ne voi myös käydä käsiksi. Että se voi äityä myös fyysiseksi väkivallaksi, mitä itse olen saanut kokea lapsesta lähtien. Vaikka en haluaisi sitä ääneen myöntää, mutta näin on tapahtunut. Ja se, että koska asioista pitää puhua niiden oikeilla nimillä, kohdata ne traumat, pitää kohdata ne issuet, jotta niistä pääsee irti. Pitää kohdata ne totuudet. Et narsisti on hyvin valheellinen, mutta sun pitää olla rehellinen itsesi kanssa. Et toivottavasti pystyt olemaan. Ja tosiaan mä oon auttamassa suomeksikin, jos tuntuu, että kaipaat keskustelutukea ja apua ja ohjausta tämmöisessä tilanteessa. Nimenomaan herkkänä ihmisenä ja varsinkin herkkänä naisena.